Meillä on kuvelippa. No? Miten menee? Ihan hyvin. Kuinka kauan sä oot ottanut? Melkein tunni. Mä oon hakkanut tätä sun ukkoa varmaan jotakin melkein tunnin verran. Ok. Joo, mä oon pannut täällä sun ukolla lapsia. Kuulitko paremmin? Joo. Onks Miksu muuten vielä täällä? Ei, se lähti. Se lähti partista. Ui ui. Oi. Hirveä rätinä vaan kuuluu. Sipsejä kun sä syöt, vai mikä rätinä siellä kuuluu? Mä syön sipsivusti. Arvaa mitä minä syön. No? Suklaat. No. Kuuluuko mulla rätinä? Arvaa mitä? No? Tiedätkö sä sen tunteen, kun sun kaveri syö sipsiä? Sitten sä kuuntele sen mikistä, kun se tekee tälleen koko ajan. Se on niin ärsyttävää kuunnelma. Ai että! Ai että! Sillä... Tuo sun rätinä kuulosti ihan siltä, kun avaisi putki televisioon ja tulee se lumi lumista vesi. Se kuulosti ihan siltä. Oi, päälle aika. Tainan olla pikkasen sokerihumalassa nyt.